Ei. Ei. Meillä on täällä venekausi menossa. Mitä? Kaakeski kahvilla. Perinteinen kahvi. Nyt ollaan kuitenkin saatu kahvit. Sinäkin sait. Sillä on vähän täällä näitä projekteja tai... Mitä projekteja? Viime videossa oli puhetta tosta Natikasta, mikä se oli. Usko tai älä, niin ei ollut Suomen kallein. Se yritti jostain muuta takalannaakin tehdä, mutta siitä on vähän kaupat vielä kesken. Se yritti huijata. On sovittu, mikä on sovittu. Se sanoo mulle heti, että on 500 lana ja mä en vielä luvannut mitään. Mä sanoin, että onko se niin oikeesti 500 € lana, niin se sanoi, että joo, on näitä kaupat on löytynyt lukkoon ja mä sitten menin tonne nettikoneeseen kahtoon, että ei vielä saa semmosen pientraktorin kalla. Mikä tässä oli nyt niinkö projektina tässä No Natikassa? tässä pitää tehdä hommia, että voi aloittaa off-seasoniin. Joo. Niin, mutta tämä traktorinkaan. No traktorina, mä en jaksa tehdä tätä kohdalla. Niin justi. Ja se oli halaa, voitko uskoa? Onko täällä mun maailman penkki jo paikalla? On. Kato. Ai että se on hieno. Se on. Sillä on hydrauliikka lisälohko tuolla. Sarviston Martinilla on tämmönen samanlainen, niin sillä ei oo. Se sai halvemmalla Se on paremmin. vähän katkera. Niin mitä sulle pitää? Tavaraa. Lapuria. Joo, ja sitten niitä... No miksi me siivotaan? Pitää saada meidän uudelle autolle tilille. Tänään tulee... Hei, meidän uusi tavara oikeesti lähtee. Se on 35 minuutin päästä siitä. Meidän uusi auto tulee. Suoraan Saksasta. Oliko Saksasta? Mitä sä oot sanonut mulle niistä oman katteluautoja Saksasta ja ne on liian kalliita. Ensin katsotaan Suomesta. Jos ei löydy, niin sitten katsotaan Saksasta. Jos vaikuttaa liian kalliilta, niin sitten katsotaan Virosta. Sitten siirrytään Latviaan. Mutta todellisuus on se, että Liettuasta ne herkut löytyy. Nyt meidän pitää oikeesti lähteä. Mistä vielä tulee? Mun on pumpikki tuolla, niin on mukavaa että tuota ylhäällä. Näin se on. Lähetään kärryperään ja lähdetään hakemaan. Tämä tekee. Mikä se siellä oli? Siis tuleeko tuo Skoda, mikä tuolla on, niin meille? Eikö se on tuo mikä Opeli? Niin tuo noin, perhefarkku. Ei. Terve. Terve. Kysy vaan. Mitä masa? Eikä tässä. Ootko ollut töissä? Oo. Housut aivan märkänä. Vähän semmonen tyttömäinen olo. Siinä se on. On se Kuka siihen on hieno. piirrellyt kylkeä? Kato. Tervetuloa seuraamaan off-seasonia. Ja mitä? Mulla on varmaan öljyalakin. Siis joo, kilpa-autua sä niin rakennetaanko? Tämähän on ihan justiin semmoista. Laitetaan talvikauteen nyt valmistautumaan. Kato nyt, tässä pitäisi olla pusle ja siinä ei oo puslaa. No niin. Me oltiin vähän kuule Teijon kanssa pikkusen parempia kuin ne aikaisemmat, kun ne aikaisemmat Tänne oli kerran vaihdettu jo puslat, mutta ne oli vaan alempi vaihto, helpompi oli vaan vaihto. on täällä vähän jämiä jäänyt sitä puslaa. Hei Teijo, No. miten muuten se sun Mercedes, niin on mennyt kaupaksi? Häh? No miten sä Eikö me keskusteltu? Ei, mutta kun Avolla on vaan kato puoli vuotta ajokeliä. Niin. Niin, ja Mersulla on koko vuosi, niin miten se voi olla mahdollista Teijo, että Mercedes ei ole mennyt kaupaksi? Älä nyt rupia. Arvakkaa mikä mulla on auki täällä. Car Verticali. Viljami. No. Älä porraa hetki, ota pikku hetki. Hei! Täällä on kuule tämmönen, muistakaa käyttää, eli Motorsport-koodi, jos menette Car Vertical sivulle, -10% niistä haetuista, tai sitten me laitetaan tuohon linkkiin tuohon alas, niin sitä kun käytätte, niin se jeesaa meitä ja te saatte sitten alennuksen siitä, niin käykää kahtoon tosiaan, jos
kiinnostaa jonkinlaiset autot, mutta ja mulla on vielä lopuksi tähän vielä, äläkää sitten kelakko loppuun asti tätä mainostaa, niin on semmonen yksi juttu, mikä voi olla tulevaisuuden hauska. Eli tässä olisi esimerkiksi yksi tämmönen auto, Ford Focus, niin täällä on kuule ihan onnettomuuksia tapahtunut ja mitä mä kahtoin tästä, niin vaurio havaittu. Täällä on lokakuussa 2021, mutta se on myyty AVKlta tai missä ikinä onkaan ollut ja se on nykyään ihan täysin liikenteessä oleva ja sitä on myyty muutaman kerran senkin jälkeen eteenpäin ja kilometrit pitää kyllä paikkaansa, mutta sitten kun kahtaan kuule täällä tämmöisiä kuvia, täällä näkyy muuten sitten hinta, että mikä on ollut, eli se on ollut 6 tonnia, 5700 ollut, niin kuin, että täällä näkyy niin hinnat, millä sitä on myyty. Ja kuvat näkyy tästä, eli jos tätä katsoo tätä autoa, niin on oikeasti niin aika rikki. Että kyllä niin vähän harmittaa sinänsä, että kun ostat tuommoisen makiaa Fordin perheautoa itselle, niin sitä on oikeasti rutaattu aika riskistikin. Mutta muistakaa, että oikeasti kun olette ostamassa autoa, niin käyttäkää tuota Car Verticalia. Et siinä äkkiä, että kun maksaa sen muutaman euron, 10 euroa, mitä sen maksokaan se yksi haku, niin saattaa oikeasti säästöä tosi paljon ja ei sitten tuu niitä piileviä vikoja ainakaan niin helposti, ainakaan minkään kolareiden takia. Mutta se juttu, minkä mä haluaisin sanoa nyt tähän, eli kokeillaan tehdä sillä, eli mä tuun tarkastaan tietyn verran autoja, niin laittakaa mulle Instagramiinsa tuleen rekisterinumero tai runkonumero autosta, mistä haluat, että mä tarkistan tiedot. Tietenkin sillä, että me käydään sitten oikeasti ne läpi seuraavalla videolla. Niin se voi olla ihan hauska, että mitä sieltä löytyy. Eli jos sulla on joku semmonen auto, mitä niin haluatte me tarkistettaisiin, niin laittakaa siitä tulee ja ei me nyt tietenkään kaikkia ei voi laittaa tulee niitä mitä te lähetätte mulle, mutta koitetaan osaa kahtua niistä ja käydään niitä vähän sitten videolla läpi. Niin Instagramissa laittakaa, eli Keski-Euroopan Motorsportin IG, niin sinne käyttä heittää DM:ää, niin mä sieltä koitan poimia niitä ja tarkastelen niitä ja katsoa, että jos sieltä löytyisi jotakin siistejä niin tietoja, niin käydään sitten läpi. Niin ei mulla muuta. Meni kaakaat väärään kurkkuun. Mä alpaisin Maurin vielä lenkille. Se on vähän aikaa oottanut. Voiko noin jätkä pikkuhiljaa lähteä siitä ja lähteä viemään mua? Mä oon ottanut valjaan päällä asennossa, oot saanut 3 tuntia. Vai mitä Mauri? Sinne pitää tehdä kolot ja sitten sinne pitäisi tehdä vielä jotkut. Sinnehän voi hitsata vaikka tellingin. Niin, semmoset tellingit siellä pitäisi olla. Ciao from Polska. Hei Puolasta. Eikö se voi niin aloittaa? Suomessa on ollut. Niin nyt me ollaan Suomessa. Off-season on startannut. Meillä on auto täällä. Täällä nyt oli kaikkia natikkaremonttia ynnä muuta, mutta sitä ei voi vielä laskea, että se on niinku tää värkkääminen auto. Nyt se on oikeasti vasta alakana. Kilipuri on tässä. Putsattiin lattia, se meni perseelle, se oli huonoa pesuainetta, niin nyt tästä jää liukasta tästä lattiasta. Onneksi meillä on vakuutukset ja jääkiekkoilija taustaa, niin me pysytään hyvin pystyssä tässä. Ja ei kai siinä, tämä on. Nyt aloitetaan purkaa autoa ja tarkoituksena on, että otetaan kaikki lasikuituosat irti siitä. Ja nämähän nyt joutaa vähän niin kuin romukoppaan ja sen jälkeen kun saadaan ne irti, niin katsotaan vähän, että minkälaisia vaurioita, pitääkö vaihtaa jotakin rauta-osia. Meillä on toinen tämmöinen samanlainen kori. Me voidaan siitä esimerkiksi harjoittaa, jos on oikein paljon niin helmopeltiläjästä tai jotain muuta, niin voidaan sitten vaihtaa ja hitsata uusia. Mutta nyt puretaan ja sitten sen jälkeen tällä pitäisi varmaan tehdä kunnon pesu ja aloitetaan käymään auto täysin läpi. Sillä jatketaan. Ei, aloitetaanko me nyt se... Mikä? Ihmiset on kysellyt siitä hirveästi, että esitellään näitä meidän tiimijäseniä. Joo, ei aloiteta nyt vielä, mutta niin. Mitä? Tässä on Mauri. Tähän sä kysyt. Mauri on nyt, paljonko sä oli? 8 vuotta? 7 vuotta. 7-vuotias.
Mikä märkä? Ei, se on villakoira. Otetaan jossakin vaiheessa sitten minunkin esittely, mutta ei vielä. Mä en nyt muista mitä musta pitää kertoa. Puskuri pitäisi. Mitä teet työksessä? Siisti jyyli. Siisti tyyli. Mä oon tuossa paikallisella PRP moottorikilekkoja ja mönkijöiden ja vesijettien jälleenmyyjällä niin huoltomiehenä. Elikkä ihan samoin hommissa mitä tässä keskikorvassa. Juu, vähän niinkö. Merkki vaan vaan. Merkki periaatteessa vähän vaihtuu, mutta... Mikä? On se 13 ne listamoorisi. Mikä? Siis 13 ne? Tuosa? En mä tiedä, mä Tuo se. oon vitsillä. Ota tänne. Ei, ota vie Teijolle. Minkä sä nyt haluat viiä Teijolle? Ai puukkosaha! Mihin sä oot Teijo lähes? Kotiin. Hanskat takaisin käteen, niin ruvetaan tekeen töitä. Meillä loppuu hommat. Meillä loppu hommat, kun Mikaela tuli kotiin tulon aikana. Niin joo. Täältä sisään. Ei ole vielä kiire, niin kato Ja nyt. kello on mitä 9. On se jo enemmän. 10:10. Heimopäällikkö lähtee, niin kaikki häviää samaan. Ei, mä yritin sanoa vielä, että saa jää tekee, niin ei. Nyt ei sitten kelevaa. Jääkaapa saisi ollut virvokkeitakin. Ja meidän hommat ei olisi keskittynyt tähän autoon, niin me voitu jäädä tekemään niitä. Joku kertonut, että meillä on uusi auto tuolla takana. Missä? Joka pihalla oottelee. Tein vielä sitä kertaa. Ja meillä on uusi moottorikin. Se ei ole tulossa tähän vielä. Tai oikeastaan meillä on 2 vuotta. Tuupa kahto. Se on itse asiassa siellä. Ja jos joku kysyy, että mitä se on, niin se on sitruunahappovettä. Täällä on mun veneen pakosariikki. Siellä on nyt M50 tuolla pohjalla. Me yritetään poistaa ruostetta. Se on tommonen sitruunahapposekoitus. Toivotaan, On kyllä ruosteen väristä tuolla. on, mutta se on kyllä sitten jotakin irronnut, koska tää oli kuitenkin kirkas vesi, mikä tänne laitettiin. Nyt se alkaa olla tommonen aika tumma. Sitten tuolla on toisia moottoreita. Seuraavalle kauelle sitten 24. Mutta joo, nyt lopetetaan tämä päivä ja jatketaan seuraavalla kerralla. Saatiin ihan hyvin aikaiseksi, eli siitä on nyt lasikuituosa pois ja kaikki nuo puskurit on pois. Ja otettiin niistä irti listat ja kahavat ja tämmöistä, mitä tarvii ottaa. Että nyt vaan meidän pitää saada uudet osat siihen. Eli vähän joutuu lasikuituhommiin ja sitten tulin kaupalta pistetään tilaukseen helmaa ja puskuria. Ne käytetään niinku muovisia niitä ja alkuperäisiä. Että niihin meillä ei ole muotteita. Meillä on muotit pelkästään niinkö Kylykiin. Meillä on muuten kuin Kylykiin. Ei. Niin, etussuojia ja... Niin, takasuojia. Joudutaan tekemään vähän lisää muotteja. Ei me muotteja ruveta tekemään, mutta tilataan, kato sitten tuolta saajaa, niin tilataan valmiit ovet, että niitä ei tarvitse tekemään, niin tilataan valmiit ovet ja sitten konepelti, E90 ja sitten vaan leikataan se etuosa, niin saaja se sopii tuohon. Saadaanko me kertoa tuosta takapäästä? Joo, saaja. Sitten tehdään lasikuituna. Eli Niin, meidän nyt eli siihen pitää tehdä muotit. Joo, siihen joutuu tekemään muotit. Meidän pitää käydä, kun mulla on toinen tuommoinen kori, niin me käydään hakemassa se kori ja sitten siihen laitetaan tuolta, mikä meillä on tuommoinen nippu. Niin. Laitetaan ne kaikki valmiiksi, otetaan se tähän näin ja laitetaan niin valmiiksi ja siitä otetaan sitten muotit, niin me saadaan sitten tehtyä sinne lasikuituperään. Eli nythän se ongelma on ollut meille, kun me tullaan niin lähelle muuria tai näin, niin tuo on niin kovaa tuo perä, niin se on aina tökännyt meille sitä keulaa ja se on huonon näköistä. Niin, että pystyisi pikkusen syvemmälle sitten menehen tuon perän kanssa, niin se halutaan tehdä ja ei siinä muuta mitään ihmeellistä. Niitä ruvetaan tekemään. Kyllä tässä talveksi on vielä homma. Tässäkin autossa. Tässäkin autossa. Kyllä. Hei! Tuli kiireellinen ilmoitus, että pitää kotua lähteä pois tänne. Joo, lähdetään hakemaan tuohon autoon vähän varaosia siitä meidän varaosa-autosta. Juu. Näyttää vähän epäilyttävää lähtö. Puukko saa ja akkurälläkkä ja sitten vähän tuommoinen isompi rälläkkä. Ja rehellistä homma. Mä kuulin, että katalysaattorit on kovassa hinnassa. Kat-metallilta muuten, niin sinne kannattaa myydä. Mekin verrataan myydä sinne, jos me löydetään semmoisia.
Mutta niinku huomaa, niin budjetti on tiukkaa tällä hetkellä. Joo. Jostakin on rahat kerättävä. Kyllä. Joo. Mehän nyt vaan lähdetään oikeesti sinne, että se on, niinku, se on ihan mörkö homma, että Ohtolampun kanssa me ollaan lähdössä sitten, kun ruvetaan oikein niinku ruuaa. Avaset on iso. Kyllä mä nyt tästäkin mä hoidan. Otitko yhtään varavaihkaa siihen pikkurelle? Mä ensin yhdellä tommosella millisellä ajetaan autolla. Ei, kyllä mä otin, mutta se saattaa jäädä tuohon pöydälle. Tännekin pitäisi jää mahtumaan 91 perä. Joo, mä varmaan joudutaan käymään vähän tyhjäämässä vielä tuossa matkan varrella. Vähän kato kompuraakin ja kaikkea. Niin, että ei se ollut ihan pelkkä perä. Ei, kato, kyllähän sä tiedät nämä mikä projektikko tulee tämmönen häpeä, niin keskityttä vähän väkkeä käymään hakee, kun semmonen mukava homma kuulostaa. Niin. Tää jonkunlainen koira hauvattuna, nyt sitä ajetaan tonne varastolle ja tuon vaihelaatikko nostetaan tuolta ja sitten kato kompurakin vie johonkin. Paha viekin nyt. Eli se on jätehuolto ja pitää kaikki. Niin, kyllä. Moottori. Kyllä nykkii. Huippu vehe. Köyhällä ei oo varaa ostaa halapaa. Niinhän se meni. Niin se meni. Vai mitä? Tämähän ei ollut halaa. Ja vaan perse auki. No niin, elikkä mulle tuli viesti tuossa vartti sitten, että lähdetään leikkaa Pemarin rajoista perää irti. Ja mitä me nyt tehdään? Liian roskia. Sitten se pitää johonkin saada mahtuu. Ja sitten kun meillä on kärrysä se meidän uusi auto ja täällä on romua, niin mun pitää käydä viemään nyt roskia sitten tuolta. Teijo, mitä se sanoo sulle? Mä soittelin sille tossa, niin joo, lähdetään hakemaan se auton takaosaa sieltä, niin pikkusen ollaan mun mielestä väärään suuntaan nyt menossa, kun se on tuolla Pahkalassa se osa. Ajetaan ihan Ja väärään. ajetaan nyt 180 astetta väärään suuntaan. Kyllä. Suurin piirtein. Tosiaan roskakuskiksi lähettiin. Mika, miten pohjatyyppikin meni? Tää nyt ei ollut ihan semmonen niinkö En mä muistanut, että se oli tämmönen. No. rullaava kori piti olla jossakin lajossa lämpimässä tallissa. No yllätyikö, että se ei ollut sen. Nyt otetaan puukkosaha käteen herrata, niin kato, tässä olisi paremmat nämä. Niin. Lähtisikö tämä lasi irti? Ei paskaksi se mennyt. Älä. Täällä on semmonen... Palaa. Keneen tämä kannattaa nyt vähän pärähtää? Kohta kuuluu tuommoinen ääni. Ajetaanko tästä? Olisiko se? Joo. Läpä kaikuu hieno. Aika. Jotenkin niin Oliko raateri? pussirakennus mielenkin. Mitä mietit? Mieti, että miten tämä kannattais tohon nyt liittää. Leikkaa liimaa kopypasti. Niin. Eihän ne tiedä, kun Se suunniteltiin, niin kato, että jos tähän tekee, mehän saadaan katsoa tähän tehtyä sellainen rautana. niin joo. Sehän olisi kaikkein paras. Se taipuu. Joustaa. Semmonen se pitää tehdä. Ei se muuten. Kyllä sitä hyvää tulee. Niin. Laitetaan paikalle ja vaihdetaan peräkontin luukku ja hepataan kiinni se tänne. Suoristetaan tuo ja sitten otetaan muotti tästä. Tää pitää vaan... Niin, Pirnuko tästä ei voi mitään. Mä pitäisikö se täältä nurkasta mitään tehdä. Se pitää joku kiintopiste täältä ottaa. Mistä se katsoisi? Melkoista säätöä. Kyllä meillä kuule nyt niin vaihdetaan kamaat ja
lähdetään syömään ja nauttii sunnuntai-illasta. Hei hei. Hei hei. Valmisteleeko sä perän leikkuuta? Nyt valmistellaan Viljamille diplomityötä. Saataanko sä pitää lyödä se radio kiinni? Joo. Kuuntele. Äkää lyömään sen kiinni. Älä kovin lujaa lyö. Se on penkityksissä. Silloin iskarit vaan tuolla paikalla. Saanko se tuolla kiinni näitten Joo. tuolta niinkö, siis tuleeko se tänne kiinni? Täältä asti? Joo. No joo. Tuolla näkyy, kato. Niin. Haluatko Sebastian Sundfors, eli SSP, niin tuommoinen takajuttu tulee meillekin, niin on tuommoiset hyvä puskurirautasysteemi. Kato tuommoiset noin. Ai että tää on kyllä yliinsinöörityöt. Mikä hyöty tuosta on verrattuna tähän meidän jäykkään perään? No, mä voin kertoa tästä, kun katsoo tätä näin, niin se on hieman helpompi vaihtaa sinne pieni alumiinipala tuonne, kun sitten, että tätä yritetään koritunkata. Joskus se koritunkki menee tuosta. Tässä on itse asiassa, tää oli muuten älyttömän hyvä, ei musta videolla sanottu, mutta mä lainasin noilta, mikä tää on tää Riff Brothers Sweden, Joensuun veljeksiltä, ruotsalaisia vaikka suomalainen sukunimi, niin koritunkkia pistin tuonne, niin se tuli kato läpi sitten tuosta, mutta se oli sen jälkeen hyvä, niin räikkäliinan kato saatettua tuonne, niin sillä pystyy aina sitten suoraan. Mutta nyt alkaa tapahtua ja tästä on perästä vähän palasta pois. Kruunu vaikka laulaa. Et sä... Eikö sulla mainio halu jäädä? Nyt ollaan kun katkee. Ei, mutta jos me otetaan toisella tällä kelellä, eihän me tuolta Eikö tuo, leikata nyt ollenkaan. se ei sinne rälläkään tarvitse nyt sen puukkosaan tänne. Nyt se vetää. Et sitten veättää PC-reisille. Siellä oli pikku pänninki. Vähän oli. Matti, tykkääksä sä kompaktimallin BMWstä vai miksi te leikkasitte semmosen? Joo, ajattelin monta. Tänään. Leikkaa liimaa, Ctrl-C, Ctrl-V. Mä haluan päivittää Instagramia. Muistakaapa seurata Instagramissa Keskikorpi Motorsport, jos ette seuraa. Nyt heti! Muuten te unohdatte. Mutta Matti, No, eikö 240 kartanovolova varkkuna menee koko mien näköön? on. Ai että. Maki jää se... Kana keinuukin silleen. Siinä on meininkiä, kun lähet. Jäykällä akselilla. Valmis kiinnitys. Niin, laji vaihtuu. Sori jos mä huuan, mutta mulla on nää korvatulupit. Jääkö niin... Mitä? Leikkaatko sä tuosta vai tuosta? Tästä. Niin. Se liian lähellä. Ei oo. Leikkas. Palaa laikalla. Palaa laikka. Kiitos tästä videosta ja Tää on näemme hyvä. taas. Kiitos tästä videosta. Me lähdetään syömään. Joo. Nähdäänkö me ensi videossa jo uusi auto? No ei. Mä enää en Älkää nyt olko noin malttamattomia. Mäpä Sano nyt jotakin. Se suuttui äsken, kun se ei saanut mittoa tuota takaa. Okei, no niin joo, tää on hyvä tietää.